Tervetuloa G-Index 2021 loppuvuoden arvion pariin. Minä olen Simo Ruoho, opettaja ja tutustunut ilmaston toimintaan sen verran, että olen uskaltanut kokeilla sitä arvioida muutaman kuukauden tulevaisuuteen käsin. Ja mulla on ollut semmoinen projekti, että mä oon rakentanut 3 muuttujaan perustuvan 3 kuukautta tulevaa arvioivan indeksin, jota mä kehittelen arvioimaan koko globaalia ilmakehää sekä paikallisia ilmastoja lähitulevaisuuteen. Ja työ jatkuu sillä tavalla, että tuntuu, että mä oon etenemässä niin kuin vuosien mittaisia ennustuksia kohti. Mutta tässä vaiheessa esittelen teille 2 ennustetta ja aloitetaan tästä globaalin troposfäärin eli pintailmakehän lämpötilan kehityksestä. Maapallon ilmasto toimii perusperiaatteiltaan sillä tavalla, että kun me tuossa vuoden varrella keinahtelemme pikkusen päivän tasaista sivuun niin, että aurinko paistaa syksyisin suoraan päivän tasaajalle, eli tässä syyskuussa syyspäivän tasauksen aikana, siirtyy talvella paistamaan tänne merien puolelle, eteläiselle pallonpuoliskolle ja sitten kesällä tänne pohjoiselle pallonpuoliskolle, niin se lähtee siitä liikkeelle, että meidän koko ilmastojärjestelmä vastaanottaa energiaa auringolta ja tällä hetkellä siis tänne eteläiselle pallonpuoliskolle. Nyt itse aurinko vaihtelee valtavan vähän, eli se auringon säteilyteho aiheuttaa vain 0,1 muutoksia lyhyessä juoksussa. Mutta mikä vaikuttaa huomattavasti enemmän on se, että mitä tässä on edessä ennen kuin se auringon säteily kohtaa tämän meren pinnan. Ja tätä pystytään laskemaan tieteessä sillä tavalla, että meillä on satelliitteja, jotka kiertää maapalloa ja kykenevät mittaamaan erilaisia ominaisuuksia ilmakehässä. Ja mä oon niistä nyt sitten katsonut 2 semmoista merkittävintä ominaisuutta, mitkä vaikuttavat auringon säteilyn läpäisykykyyn ilmakehässä. Ja ne 2 asiaa ovat otsonikerros tuolla 30 kilometrin korkeudessa ja pilvet parista kilometristä troposfäärin yläreunaan sinne 15 kilometriin saakka. Eli ne otsoni, jos sitä on paljon, niin se blokkaa auringon UV-säteilyä. Jos sitä on vähän, niin se UV-säteilyn energia pääsee sinne meriveteen. Pilvet, jos niitä on paljon, niin ne heijastavat takaisin auringon valoenergiaa. Ja jos pilviä on vähän, niin se valo pääsee läpi sinne meriin. Eli näiden 2 muuttujan avulla mä pyrin arvioimaan, että millä tavalla tämä meidän maapallon meripinnan lämpötila kehittyy. Tähän otsoniin mä käytän Hollannin meteorologisen laitoksen arviota ja tähän pilvikerrokseen mä käytän Ceres-EBAF-pilvisyysdataa ja tähän merenpinnan lämpötilakehitykseen mä käytän tällä hetkellä NOAA-OISTA-arviota ja arvioin merenpinnasta 50 pohjoisen leveyden ja 50 eteläisen leveyden välisen meripinta-alueen, joka kattaa maapallon avoimesta meripinnasta suurin piirtein 90%. Ja olen havainnut, että tämän kyseisen merialueen haihtuva ilmankosteus kantaa mukanaan pääosan siitä energiasta, mikä muodostaa ilmakehän lämpötilan. Eli aurinko kun paistaa tuolta ylhäältä, niin se pääsee joko läpi pilvettömällä kohdalla tai törmää tähän pilveen, joka sitten valaisee ne pilvet kauniisti tuolla taivaalla. Ja siitä syntyy semmoinen ilmiö kuin maapallon albedo, mikä on keskimäärin siinä 30% siitä auringon valosta, mitä heijastuu avaruuteen takaisin. Ja tuolla merien yllä näitä pilviä on kohtuullisen vähän, erityisesti sen suuren Tyynenvaltameren, mikä on se meidän tropiikissa se lämmön vastaanottokeskus, voitaisiin sanoa näin. Ja liittyen tähän pilviin, tässä on Espanjasta La Palman saarelta tulivuori, mikä on tässä viime viikolla purkautunut, mutta tässä kuvassa rauhallisena. Sitä seurailen tarkasti, koska mikäli nämä purkauskaasut, mitä tulivuoresta pääsevät, niin mikäli ne yltävät tonne troposfäärin yli, stratosfääriin saakka, niin se hiukkaspilvi leviää hyvin laajalle alueelle, monasti jopa globaalisti, jos on vei 5-luokan tulivuoren purkauksesta kyse niin kuin viimeksi vuonna 1991.
Ja tämmöiset isot purkaukset, mitä nyt ei ole tosiaan hetkeen nähty, niin ne aiheuttaa sen, että ilmakehään kertyy erilaisia hiukkasia, mitkä toimivat pilvien muodostusytiminä. Eli se vesihöyry, mitä meristä haihtuu, pääsee sinne purkaushiukkasien ympärille tiivistymään pilviksi ja voi lisätä tätä pilvisyyttä merien yllä, joka taas vaikuttaa siihen, että kuinka paljon auringon energia läpäisee ilmakehää ja kuinka paljon sitä pääsee sinne meriveteen. Viimeaikaisia semmoisia melko suuria purkauksia on ollut Meksikossa oleva tulivuori, joka on purkautunut jo pitkään, mutta ei ole yltänyt siihen edes V4-luokkaan, eli paikallista vaikutusta on, mutta ei semmoista globaalia vaikutusta. Ja mä oon seurannut näitä tulivuoria tässä sillä tavalla, että ne on se epävarmuustekijä, mitkä tätä mun tulevaa arviota ilmaston lämpötilasta saattavat rikkoa yli virhemarginaalien, koska jos mä yritän nyt arvioida, mikä on joulukuun globaalin ilmakehän lämpötila, ja sanotaan tässä kuussa, tämän kuun lopulla tulee yhtäkkiä V5-luokan tulivuoren purkaus, niin se mun ennuste voi mennä metsään. Mutta olettaen, että tämmöisiä suuria purkauksia ei tapahdu, niin olen kyennyt rakentamaan tämmöisen indeksin. Vuodesta 1979 vuoteen 2020 tässä on sinisellä katkoviivalla globaalin troposfäärin lämpötilan vaihtelua. Eli se on mitattu satelliiteista. Se mittaa suurin piirtein 2-6 kilometrin väliseltä korkeudelta ilmakehän lämpötilakehitystä, ja tässä nähdään, miten se kehitys on sinisellä katkoviivalla kulkenut kohti nykyisempiä aikoja, eli pientä loivaa nousua hurjalla vaihtelulla. Ja tähän olen sitten näiden 3 muuttujan avulla, eli pilvisyyden, otsoonin ja meriveden pintalämpötilan avulla onnistunut rakentamaan tämän G-index-nimisen arvion, joka on seurannut tätä historiassa, eli tässä on niin kuin ennuste taaksepäin, ennuste historiaa 41 vuotta, onnistunut seuraamaan näin hyvin. Ja mä julkaisin tästä ensimmäisen arvion tammikuulle 2020, eli siitä on nyt kohta 2 vuotta aikaa, ja se sattui osumaan sadasosalleen nappiin. Eli mä pystyin kuukautta ennalta arvioimaan koko globaalin troposfäärin ilmakehän lämpötilakehityksen sadasosan tarkkuudella. Siinä vaiheessa mä innostuin ja rupesin tätä indeksiä kehittämään eteenpäin. Ja mä oon nyt seurannut sen toimivuutta sitten ennustamalla 2-3 kuukautta eteenpäin kerrallaan ja sen jälkeen tarkistamalla, miten on onnistunut, niin mulla on nyt 21 kuukautta putkeen onnistumisia takana. Ja tänään mä julkaisen G-indeksistä loppuvuoden ennusteen, eli lokakuu, marraskuu, joulukuu tälle vuodelle 2021. Tässä samalla näytetään, miten se on toteutunut tähän saakka, tämä mun arvio näillä ennustetuilla kuukausilla. Eli toi osui tosiaan sadasosalleen nappiin, toi mun ensimmäinen arvio tammikuulle 2020. Sen jälkeen mun arvio ja sen virhemarginaali näkyy tässä vihreällä. Ja toteuma, mitä on sitten jälkikäteen mitattu tämän arvion julkaisemisen jälkeen, niin toteuma näkyy tässä sinisellä. Ja juuri tässä viikko sitten julkaistiin syyskuun globaalin troposfäärin lämpötilakehitys, mikä oli noussut 0,25 verrattuna 91-2020 keskiarvo. Ja osuin viimeiset 3 ennustetta, eli tämä viimeisin mun arvioni oli tässä heinä-syyskuun, niin osuin jokaisessa 0,05 sadasosan tarkkuudella ja arvioin nyt sitten lokakuulle pientä dippausta alaspäin, marraskuulle nousua takaisin ja joulukuulle vähän suurempaa dippausta alaspäin. Melko mukavasti ilmakehän lämpötila seuraa meriveden pinnan lämpötilaa noin 7 viikon viiveellä. Ja nyt kun me otetaan se otsooni ja pilvisyys mukaan, niin me saadaan sitten varovainen arvio myös tuosta joulukuusta mukaan tähän. Ja nyt tilanne on joulukuun osalta se, että tropiikissa tuo pilvisyys merien yllä on hieman vähentynyt, mutta otsooni on hieman lisääntynyt. Eli ne vähän kumoo toisiansa ja toi seuraa aika pitkälti sitä meriveden pintalämpötilan kehitystä, josta taas on arvioitu, että meille koettavat La Niña-ajat, eli Tyynenmeren trooppinen pintavesi on viilenemään päin ja sitä kautta se alkaa näkyä pikkuhiljaa tuolla joulukuun
globaalin ilmakehän lämpötilassa ja todennäköisesti tulee näkymään viilentävänä vaikutuksena sitten myös alkuvuonna. Seuraava G-index-arvio tullaan julkaisemaan tammikuun alkuvaiheilla ensi vuoden alulle, eli 2022 tammi-helmi-maaliskuulle, mutta tässä siis loppuvuodelle 2021. Kehityskohteena tämä on nyt globaalia troposfääriä, minkä tarkoitus on ehkä saada ihmiset ymmärtämään, että globaalin ilmakehän lämpötilakehitys ei seuraa ihmistä eikä hiilidioksidipäästöjä, vaan se seuraa sitä, että kuinka paljon meidän lämminvesivaraaja, eli maapallon meret milloinkin luovuttaa lämpöä ilmakehään. Millaisilla viiveillä se merissä liikkuu, miten se vapautuu, miten tuulet sitä kuljettaa, ja siitä syntyy tämmöinen globaali keskiarvo, minkä kehitystä pystytään arvioimaan tuntemalla 3 muuttujaa, eli ilmakehän läpäisykyky, meriveden pintalämpötila ja viiveet, kuinka nopeasti se lämpö sieltä tulee. Se, mikä meitä suomalaisia kiinnostaa, niin G-index pyrkii arvioimaan myös tulevia talvia. Eli minkämoisia talvia meillä on edessä, ja mä oon tässä tehnyt samanlaisen homman, että mä oon ottanut ne merkitsevät muuttujat tuolta maapallon ilmaston toimintajärjestelmästä ja katsonut, että mitkä niistä vaikuttavat Suomessa. Mä oon havainnut, että meillä vaikuttavat NAO-indeksi, meillä vaikuttaa Pohjois-Atlantin monivuosikymmeninen vaihtelu, ja tuulet puhaltelevat keskimäärin talvella tuolta lounaan lännen suunnalta ja tuovat pienellä viiveellä meille näitä merien kuljettamia lämpöjä. Ja ennusteeni taaksepäin on tässä vihreällä ja toteuma on sinisellä, eli huomaatte, että tämä on aika mukavasti seurannut tätä mennyttä kehitystä tällä vuosisadalla. Ja sen pohjalta, että tämä onnistuminen oli näinkin vahvaa, niin mä uskalsin sitten arvioida tulevia talvia muutaman eteenpäin. Eli alkava talvi, odottelen tuommoista -7 asteen talvea, ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että meille tulee Etelä-Suomeen noin 30 pakkasia, pohjoiseen noin 40 pakkasia pahimmillaan, ja muutamia leutoja päiviä saattaa tulla joukkoon. Odotan ensi talvelle enemmän kuivaa pakkaslunta kuin märkää nuoskalunta. Odotan kohtuullisen kirkkaita kelejä suurelle osalle talvipäiviä. Ja mä tässä vaiheessa arvioisin, että nämä pakkasjaksot osuu tammikuun puolivälin, tammikuun lopun tietämiin. Ei siinä, eli ensi talvi kohtuullisen viileä, mutta sitten 2022 talvi, eli seuraava, niin lähdetään sitten jo niin kuin kylmän puolelle, eli -10 asteen keskimääräinen talvi. Tämä on nyt uusi arvio G-indeksistä, eli tätä ei ole vielä pystytty niin kuin seuraamaan yhtäkään talvea eteenpäin, vaan tämä on julkaistu ensimmäisen kerran vasta 6. päivä toukokuuta, eli nyt mielenkiinnolla odotan, että miten G-indeks onnistuu ensimmäisen Suomen talvensa osalta osumaan. Ja G-indeks on syntynyt osana Ilmastosi-seminaarisarjaa, joita on järjestetty 3. Käykääpä osoitteessa ilmastosi.fi, niin saatte tietää paljon lisää. Ruohonsimo kiittää.